Medialukutaidon yhdenvertaisuus vaatii systemaattista mediakasvatustyötä. Pitkäjänteinen ja linjakas mediakasvatus mahdollistaa osaamisen kertymisen, toiminnan kehittämisen ja sen aseman vakiintumisen. Suunnitelmallisuus auttaa huomioimaan monipuolisesti mediakasvatuksen aihealueita ja esteettömyyttä sekä tavoittamaan mediakasvatuksen kohderyhmiä kattavasti. Alalle on tyypillistä tietynlainen sirpaleisuus ja työtä tehdään usein hankkeissa. Jotta mediakasvatus olisi pitkäjänteistä, sen tulisi olla osa muuta perustoimintaa. Tämä voi edellyttää esimerkiksi mediakasvatussuunnitelmia, johtamisen kehittämistä ja tarvittavista resursseista huolehtimista. Aina ei tarvitse keksiä pyörää uudelleen. Uutta toimintaa suunniteltaessa on hyvä tutustua jo olemassa oleviin rakenteisiin ja aiemmin tehtyyn työhön. Mediakasvatuksen toteuttaminen on yhteinen asia. Tavoitteellisella toiminnalla, paikallisiin vahvuuksiin nojaten ja ennakkoluulottomalla yhteistyöllä voidaan edistää ihmisten tasa-arvoisia mahdollisuuksia kehittää omaa medialukutaitoaan.